Ja oikein hyvää päivää. Nyt pelataan täällä Kapoukko-serverillä. Minecraftia toimii. Ja nyt kun... Kapoukko. Ole ärsyttänyt täällä ketään. No ei kai. Ja nyt aloitetaan rakentamalla puuta. Ei. Ei oo kreatiivinen. Niin, ja niin kun äsken tuli pikkainen häiriö kreatiiven redstone-koneiden kanssa. Joten kesti vähän. No, ennen kuin ei se voit oikeastaan kestä. aloittamaan. Tuntematon vielä. Et onneksi ei haittaa. Nyt mä pääsin tähän videon mukaan, mutta en päässyt siinä GTA-hubissa, mutta ei se haittaa. Ensimmäinen kerta, kun sä pääsit sinne videon mukaan, kun sä toimit pelleille. Niin, no se kuuluu mun työhön. Niin sä oot syössä esiin. Mut nyt elikkäs hakkaaks te puuta siinä? Hakkaan oakwoodia. Mäkin hakkasin oakwoodia. Kaapo hakkassa. Bridge. Se on birch. Mä kyllä tiedän. Älkää huoliko katsoa, että olen hyvä englannissa. Jos te ette tiedä mitä joku tarkoittaa englanniksi, mä sanon sitten siinä varmaan suomeksi. Bench walking. Aivan ku... älä saa tänne tehdään kaikki omat crafting. Se on omena. Mä menin. Hei, mä löysin täältä nyt tämmöstä vuorista. Kuka haluaa olla kaivaja? Ja sit Tii pitkään mulla, mä löysin meidän kotipaikan. Mä oon kaivaja, okei? Nyt tii pitkään meidän luo. Tossa on sulle tommonen ja Tii pitkään nyt mun luokse. Ei saa TP. Tavarat. Ei saa TP. Voi, saa nyt TP. No mä en halua, että TP. No sit sä asut siellä metsän keskellä yksin. No mä asun täällä metsän keskellä yksin. Mä löysin nimittäin joku 14 lammasta. Ja tää on tämmöstä vuorista. Tii pitkään nyt vaan mun luokse. Näin. Okei. Mutta ei sit tehdä uudestaan, koska musta tuntuu, että tää on vähän huijausta. Ei se oo huijaus. Kaikki tekee minessä TP:ttää. Vai Joo, mitä? no, katso, että älkää huoliko, että mä tässä vähän yritän. Mä toi 1.8.1, koska sit meistä taas enemmän lihaa. Täällä on kana, mä menen tappaa sen. Ja 2 munaa. Tää on sit mun sänky. Mun! Tehkää sit mullekin se. Miksi sä et tee muuta itse? No kun mä rakennan taloa täällä. Tehdään kaikki oma talo. Ei. Ei, kun tehdään alus yhtenä. Mä löysin rautaa, että ei älkää enää tappako lampaita, koska me tarvitaan noita lampaita elävinä, että me voidaan keritä niitä. Mitä sä Kaapo teet? Mä teen varastoja ja samalla häpeämisnurkkaa. Jos joku käyttäytyy huonosti tai pelleilee liikaa, niin joutuu sinne. Niin, no mä en ainakaan joudu. Oottakaa, mulla tulee puhelu. Mä varmaan Esalin valitettavasti joutuu lähtemään hetkeksi aikaa, koska hänelle tuli puhelu. Ja Moi. te jotka sitten editoimaan tai koska ketään muu ei osaa. No mä voin editoida. Saat meidän editoida. Se on sulle hyvä työ. Pois Ja ärsyttäjä. Sori nyt vaan, mutta se on vähän totuus. It's the cruel truth. Julma totuus. Julma. Ei se sovi yhteen. Julma totuus, ei se kyllä sovi. Mulla on... Mä varmaan menen nyt jo kaivamaan. Mä saan nyt tän searsit, eli mä voin keritä lampaita. Eli älkää enää tappako noita raukkoja. Ei saa tappaa lampaita, ne on niin ihania. No on noita. Jos... Tyhmän näköisiä. Mun teksturipäkissä ne näyttää nuuvilta. No. Mä löysin hiiltä. Noniin, kuudelta mun pitää niinku olla ulkona. Eli, Tehdään tästä nyt uuteen asti video. no ei varmaan tehdä. Ei me nyt niin pitkää tehdä. Siis 20 minuuttia maks. No en tee. Hirveen liian pitkä aika. Ei sitä jo. 20 minuuttia on pitkä. PewDiePie tekee 20 minuuttia pitkä. PewDiePie tekee 5-10, jollet on huomannut. No, siis se tekee, jos se tekee Let's Play-videoita, se tekee 20 No minuuttia kun en mä jaksa tehdä niin pitkiä. Ja Miten siinä niitä? kestää hirveän kauan. Mä en oo huomenna edes
Siis mä en oo tänään illalla enää täällä, niin mun kone ei oo... En mä voi ladata enää videoita, jollei se kestää niin vähän aikaa. Siis jos me tehdään... Ei mitään hirveän pitkiä, tehdään semmonen 13 minuuttia taas. Ehkä jotain 5 minuuttia maks. No 13. 5 minuuttia maksimissaan. Musta tuntuu, että täällä on... Jos katsojat ei tiedä, sä et tarvii muuta kuin 1 hiilen 8 polttoon. Mä uskon, että moni tietäis, mutta jotkut ei tiedä. Jep. Se on julma totuus. Se on se cruel truth. Tästä voisi tulla tähän jaksoon ainakin hyvä nimi. Julma totuus. En mä tiedä. En mä. Kyllä se vähän. Mutta hei, meillä on kanavalla on myös GTA Let's Playtä. Jos sitä haluatte katsoa, menkää pyrittäis katsomaan. Siellä me pelataan GTA Hub-nimisessä serverissä GTA 5 Minecraftissa. Mutta valitettavasti mä en päässyt silloin paikalle, koska oli omia henkilökohtaisia syitä. Sanot on oikeesti koko aika. Creeper häivisi. Onks kenelläkään uunia? Mulla on... No niin laita se, koska mulla on 3 nälkäpalkkia. Onks sun ruokaa? Raakaa ruokaa? 3. Okei, tuu tänne. Tuu tänne, minne tänne? Katso kartasta. Tän ei kartasta, siis niinku... Kato tätä. Mulla onkin rautapikauksia. Joku missä täällä sä oot? Onks sul puuta? On. Missä sä oot? Mä sain tehtyä varaston tänne. Edistys. Missä täällä sä oot? Jossain. Siis kato... Oota. TP mulla. No okei, TP:t voi käyttää, jos sä et tiedä mistä toinen on. Noniin. Sitten on jo valmis. No osittain. Onks sul hiiltä? 18. No niin, laita nyt se uuni. Noniin, ja laita tonne hiiltä. Mulla on rautamiekka, voin tappaa nää zombit. Laitan tonne. Hei, juokse kaupo. Mä tapaan ton. Hyvä. Ei. Mistä sait rautaa? Ja miningista. Mäkin tarviin rautakamat. Ei juokse. Katso muro zombi. Onks tää normaali? Onko? Onks tää normaalia? On. Ainakin mun mielestä. Katsotaan. On se. Ihmeet nää zombit. Ai. Ai, kun karviin sattuu. Antakaa nyt joku puumiakka. Mulla ois puumiekka. Mä pitäis nimiäkään jos haluat. Ei kun mä näen teidät, anna... Ei kun Sfinksi, anna nyt nopeasti puumiakka. Tossa. Mulla on rautamiekka. Hei, Mä tappaan ton toisen. Oho! Kiitos. Kiitos. Saatko lentää takaisin? Ei kun teillä... Lentää ei saa. Laita PvP pois. Ei kun se on just siinä mielessä hauskaa, että... No ei oo. Se on haastavaa. Ei haittaa jos mä lennän, koska mun on pakko etsiä. Joo, en lennä enää. Etin vaan missä se oli se. No niin, saanko mä mun kamat nyt takas? Sulla oli toi ja... Täällä on niinku skeletoneita. Mulla on nälkä, okei? Voisiko joku auttaa? Tää... Ui vitsi, tässä on spider. No niin, mä hoitelin ne. Hyvä. Siinä, onks nyt toi talo ei oo edistä yhtään sen enempää kuin se vielä silloin. Tai mä laitan nää loput... Täällä on taas spiderit. Vittu, tää rautamiekka menee nopeasti rikki. Nopeasti rupeat tekee tuota taloa, kun mä tapaan näitä mobeja täällä. Meidän pitäis tehdä farmi. Tehdäänkö ton... Otetaan tuota vesipuistosta. Siellä on, hei, siellä on vaikka kuinka monta seedia siellä arvussa. Onks me yhtään noita stringejä kellään? On. Ei, kun tää on tämmönen... Mitä? Tuolla zombilla on rautamiakka kädessä. Onko?
No se on ihan luonnollista. Perus. Minecraft. Tämän takia kannattaa hommata Minecraft. Jännitystä ja pelkoa. Mä saan tästä kuolla, mutta mä teen povin ainakin itselleni. Mulla on 2 nuolta. Se ei pitkään kestä. Rautamek... Ui vitsi mä. Vihdoinkin tulee päivä. Mukava päivä. Tarviiko ketään povia? En mä. Tuolla on Enderman, tuolla on OK Enderman. Älä katso sitä silmiä. Jos sä katot silmiin, se hyökkää sun kimppuun. Ei se oo enää nykyisissä päivityksissä. On. Ei oo, mä oon kattonut niin monta kertaa. Mä katoin 1.70 silmiin ja sit se hyökkäs mun kimppuun. Niin, mut mä Joo. tarkoitan 1.8. No ei siinä oo ehkä. Pitäisikö hei? Voidaanko me tehdä niin tänne home? Eiku hetkinen, me tarvitaan Ei sängyt. voi. Pitää tehdä sänky. Pitää tehdä sänkyä mennä nukkussa. No hei, mulla on 2 pedit. No tee yksi vielä. Mulla on vaan 1 peti. No niin, se on hyvä. Ei, Meillä kaikilla on nukkuu yö pois, jos kaikki me 3 nukutaan samaan aikaan. Niin. Te peetkää mun luokse. Nukutaan tää yö pois. Te peetkää mun luokse. Kaikki nukkumaan. Matti, nuku sinäkin. Kaikki Mut eiköhän tää jakso pian on niinku tästä. Noniin. Et me varmaan tehdään heti toinen jakso perään, et se on vähän niinku moi. Nähdään. No sä voit lopettaa, mut